No niin, eli tanskalainen oli tänään vähän turhan kova pala. Ensimmäinen erä alkoi tosi lupaavan näköisesti ja siinä välillä johditkin. Mutta sitten loppuun kohden se vähän kääntyi. Mitä siinä sitten tapahtui? Ei, se vaan paras peli ja itse ei pystynyt parantamaan tänään. Että noit vastaan pitää pelaa täydellistä peliä tällä hetkellä. Oma normitaso on verrattuna tuon tasoisten pelaajien normitaso. Siinä on niin suuri ero, niin siinä tulee sitten lopulta tommonen. Se itse pelaa hyvin, niin sitten noin voittaa helposti. Tai ne pystyy kääntämään sen pikkuhiljaa sitten itselleen sen pelin. Joo. Toisessa erässä tosissaan lähti jo alussa vähän repeämään. Miten siinä niinku henkisesti, miten pitää sen pääkopan kasassa vai pitääkö? No kyllä se pitää. En mä osaa sanoa, että miten se pitää, mutta kyllä tässä on tullut pelattua aika monta vuotta jo. Että kyllä se osaa pitää sen pääkasassa, vaikka kuin alkaa tulla silleen takki siinä. Siinä pitää vaan ajatella koko ajan, että normipeli, että ei pidä alkaa hermostuttaa mitään. Se on ihan turha. Nimenomaan, ja varsinkin kun vastustaja ei ole todellakaan mikään huono, niin ei siinä ole mikään häpeä välillä ottaa sitten honaakin. No, on se aina häpeä hävitä, että sanotaan, että jos haluaa korkealle tasolle, niin näistä ei pidä ajatella, että se ei ole häpeä, vaan että se pitää vaan ottaa oppi niistä etenkään. Alkaa miettiä, että tämä on ihan ok. Jos on tyytyväinen tähän peliin, niin sitten on väärässä lajissa. Tai ei ole huippu-urheilija. Niin, hyvä pointti. Jees, tsemppiä, kiitos. Kiitos.